No niin, tervetuloa tänne pelisaluna-osastolle. Täällä voi käydä välisesti aina kaiken politiikan ja erotiikan seassa voi käydä harrastamassa pientä kähmintää rahallisestikin. Ja täällä voi tosiaan pelata kaikkia pelejä. Mieli pysyy virkeinä, eikä käy niin kuin Assille ja Komulasen tohella, että tulee ero-osasto. Joo, ja sitten meillä on niin sukkela juontaja vielä, Kim Fluor. Se on oikein hyvä, kun on katsonut tää onnenpyöriä. Se on aivan mahdottoman hyvä spiikkeri ja se on loistava. Oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa. Haluatko ostaa vokaalin? Haluatko ostaa vokaalin? Vai haluatko jo yrittää? Vai haluatko jo yrittää? Haluatko ostaa vokaalin kirjaimellisesti? Riston vuoro pyörittää. Riston vuoro pyörittää. 400 pistettä. Väristön. Rosvo vei perkele kaiken. Rosvo vei perkele kaiken. Peli meni perseelleen kirjaimellisesti. Haluatko ostaa vokaalin? Haluatko ostaa vokaalin? Vai mennäänkö juomaan kaljaa? Vai mennäänkö juomaan kaljaa? Haluatko ostaa vokaalin? Haluatko ostaa vokaalin? Tää peli ottaa jo päähän kirjaimellisesti. K niin kuin kondomi. K niin kuin kondomi. F niin kuin fernetti. F niin kuin fernetti. R niin kuin rapula. R niin kuin rapula. Naiset pyörii mielessäni kirjaimellisesti. Haluatko ostaa vokaalin? Haluatko ostaa vokaalin? Haluatko kenties turpaan? Haluatko kenties turpaan? Haluatko ampua juontajan? Joo, kyllä haluan. No saat ampua juontajan kirjaimellisesti. Oh yeah! Haluatko yleensäkin jotakin, vai ottaako sinuakin päähän jo kirjaimellisesti? No niin. Miten niin? Hyvä. Hyvä Tiina. Tuu tänne. No niin. Tää biisi ottaa jo päähän kirjaimellisesti.